jouduttiin tilanteeseen, jossa asiakkailta alkoi tulla valtavasti palautetta, että miten tämä homma toimii, että kun me ei ole itsekään selvillä ennen, että mitä on laskutettu ja kun meidän pitää itse tulostaa laskuja, että onko nämä oikein. Ja asiakkaille tuli valtava epävarmuus siinä, että kun he maksaa meidän tuotteita, että menikö tämä oikein, kun kaikki vastuu laskun hoitamisessa oli heillä itsellään ja meillä itsellään ei enää seuranta pelannut omassa päässä. Niin meillä oli pakkotilanne saada kytkettyä se verkkokauppa keskustelemaan Netvisorin kautta, jolloin me pystytään yhden järjestelmän kautta A valvomaan sitä toimintaa ja B ja ehkä se tärkein kuitenkin, että asiakkaat saa oikea reittiä laskun ja pystyy luottamaan meihin toimittajana ja antaa meistä toimittajana varman ja osaavan kuvan. Flashnode ratkaisi meillä verkkokaupan ja Netvisorin välisen rajapinnan ongelmat, jolloin me saatiin verkkokauppa keskustelemaan Netvisorin kanssa. Netvisor on meillä päivittäisessä käytössä laskutuksen ja ostoreskontrahan hallinnoinnissa ja seurannassa. Ja meille on äärimmäisen tärkeää saada myös verkkokaupan kautta tuleva liiketoiminta sen saman seurannan alle, jolloin me säästetään tuntitolokulla viikoittaista työtä siinä, ettei tarvitse seurata, miten raha liikkuu, onko laskut maksettu ja tuleeko laskut ajallaan. Ja ennen kaikkea, että asiakkaat saa laskun samaa reittiä, kun ne on tottunut meiltä saamaan, saa sen oikean aikaan ja oikean näköisen. Kyllä mä niin yrittäjänä näen sen, että kun meillä on palveluntarjoajia, on ne sitten taloudenhallinnan puolelta, verkkokaupan puolella, on näitä rajapinnan aukaisuja vaatii, että minun yrittäjänä, koska mä oon rännimies ja ennen kaikkea huolehin sen, että meidän asiakkaat saa ne meidän tuotteet laadukkaasti oikein paikalle, että ei mun tarvi käyttää aikaa siihen, että miten ohjelmat pelaa ja onko meillä riittävästi ohjelmistoa. Ja se, mikä on tärkeintä yrityksen omistajana, että meillä säilyy toiminta kustannustehokkaana ja meillä säilyy kapeana tämä organisaatio, että me ei sen takia jouduta lisäämään henkilöitä ja kuluja, että joku ohjelma ei pysty palvelemaan meitä. Että tällä hetkellä on tämänhetkisen tilanteeseen tyytyväinen.